No mutta oikein paljon tervetuloa mukaan tälle videolle. Mun nimi on Oskar Sebastian. Tällä videolla puhutaan liigasta pitkästä aikaa. Katsotaan vähän runkosarjan sarjataulukkoa ja katsotaan mitkä joukkueet suoriutuivat hyvin ja mitkä huonommin odotuksiin nähden tietysti. Tämän lisäksi mä annan mun veikkauksen kuinka sääli playereissa tulee käymään, mitkä joukkueet jatkaa eteenpäin puoliväli eri ja mitkä joukkueet sitten tippuu kesälomille. Tosiaan tänään on lauantai 11.3. ja runkosarjan päätöskierros oli hyvin mielenkiintoinen. Oli paljon panosta tämän päivän peleissä vielä ja niinhän siinä kävi, että KK otti sen sääliplayeripaikan sieltä. IFK nousi suoraan playeripaikkaan ja Kärpät tippui sinne sääleihin. S otti kotiedun TPS vastaan noissa sääleissä ja Jukurit ja HPK tietysti jäi nuolemaan näppejään, vaikka Jukurit otti hienon voiton Raksilassa ja Kerho hävisi sitten Tampereella Ilveksen vieraan jatkoilla. Mutta tosiaan katsotaan tämän sarjataulukkoa vähän tarkemmin, miten kukin joukkue on pelannut tällä kaudella. Totta kai tamperelaisjoukkueet siellä top kakkosessa. Tapparalta huippusuoritus, samaten Ilvekseltä todella hyvä suoritus. En olisi uskonut, että IPA kuitenkaan niin kuin top kakkosessa on sarjataulukossa runkosarjan loputtua. Lukolta hyvä kausi, hyvä runkosarja, paitsi tämä loppu oli kyllä aikamoista alamäkeä, että todella heikosti mennyt tämä loppu runkosarja, että toivottavasti ne saa käännettyä kurssi nyt playareihin. Mutta siellä pitää tapahtua kyllä jotain, että se kone saadaan takaisin käyntiin ja päästään voittojen tielle. Tuolla pelillä Lukko tulee tippuu ekalla kierroksella. Peli kanssa lopulta kotiedun playareihin, eli neljäs sija Pelsulta tosi hyvä runkosarja. Odotuksia arvioihin nähden Lahdessa menee tällä hetkellä lujaa ja siellä on saumat mihin tahansa. Samaten Kalpalla todella vahva kausi, hyvää tekemistä. Vähän ailahtelevaa väliä, mutta kuitenkin niin kuin viidessiä, niin pakko siellä Kuopiossa olla tyytyväisiä. Vaikka nyt ei saanutkaan kotietua tuohon playerit ekalla kierrokselle, mutta kaikki on auki Kuopiossakin. Helsingin IFK, no alkukausi oli tosi heikko, kaikki sen tietää. Syyskaudella todella surullista. Varmaan oli potkut jo lähellä Peltoselle kumppaneille, mutta sai käännettyä kurssin kuitenkin. Ja aina hivuttautuu tuonne suoraan playeripaikkaan kuudenneksi saakka. Aika loistavaa tekemistä kyllä tämä, niin kuin, tai sanotaan aika niin kuin semmoista puskuttavaa tekemistä. Että jyräs kuitenkin tiensä aina sinne suoraan playerin paikkaan, vaikka ailahtelevaa peliä ollut, tulos on ollut vähän niin ja näin välillä, mutta kuitenkin kuudes sija, niin luulen, että siellä Helsingissä ollaan kuitenkin loppupeleissä tyytyväisiä nyt tähän sijoitukseen. Seuraavana Kärpät, no Oulussa varmaan vähän tuntuu, että saattaa tulla aika lyhyt kevät tällä kaudella, että siellä on ollut vähän sitä sun tätä ja peli on ollut vähän semmoista hakemista ja ei oikein raikasta ole se pelaaminen siellä ja fanitkin alkaa varmaan olla vähän nyt kypsiä tohon hommaan ja siellä on vähän semmoinen negatiivinen energia tällä hetkellä Oulussa, mikä ei ole yhtään hyvä lähtökohta playereihin ja näihin sääleihin nyt varsinkaan, mitkä tulee ensin, kun sulivat sitten Jukureet vastaan aika ruminkin lukemin mun mielestä viimeisellä kierroksella, mutta runkosarjan sijoitus 7. Mun mielestä pettymys. Kärpät olisi kuulunut se top 4 kyllä tolle ryhmällä. 8. Porin Ässät, mun mielestä pirtee esitys runkosarjassa. Ja varsinkin nyt, kun sait tuon kotiedun vielä tuohon sääliplayereihin, niin mun mielestä aika hyvä runkosarja Ässiltä. Olisin tyytyväinen porilaisena tuohon tulokseen tosiaan. Hienosti 8. ja Porissa hyvä möly ja Mekkala päällä siellä, niin mikä siinä lähtee playereita taklaa. Ässillä tulee olemaan, mä luulen, että aika hyvät saumat tulevaisuudessa, jos siellä saadaan koko kaupunki taas Ässien taakse, niin kuin ilmeisesti aika hyvin onkin saatu. Ja takas se porilainen ilme siihen hommaan, niin mun mielestä näyttää aika hyvältä Porissa tällä hetkellä. 9. Turun Palloseura, no Tepsiltäkin olisin odottanut enemmän, olisin odottanut, että olisi top 6. Tepsilläkin aika semmoinen vuoristoratakausi, tai runkosarja siis. 9. niin mun mielestä alisuoritus on turkulaisilla, mutta pääsivät kuitenkin sääleihin, niin kaikki on auki. KK viimeisenä pääsi tuonne sääliplayereihin. Siinä oli tiukka taisto KK Jukurit HPK kanssa, että kuka sinne lopulta nyt kampee itsensä. Ja KK sai raivattua tiensä sinne. Se on ihan hyvä suoritus, että pääsee sääleihin. Että varsinkin tämä niinku loppu oli niin tiukka ja tasainen, että kyllähän siellä varmaan ollaan aika onnellisia kopulassa tällä hetkellä. Et nyt taas on kaikki auki eteenpäin, mutta näillä kaikilla muilla loppukausi, niin siellä on 11 Jukurit. No Jukurit, mun mielestä ihan silleen niin kuin ryhdikäs esitys. Vähän semmoinen vuoristorataa kanssa siellä ollut, että mennyt niin ja näin. Ja totta kai varmaan pettymys on suuri siellä, että sielläkin oli niin kuin ihan hyvä joukkueen jalkeilla. Ja Jukuritkin musta tuntuu, että se on semmoinen ehkä semmoinen player-joukkue, että siellä saattaisi niin kuin syttyä uudelleen. Ja siellä on sen tyyppisiä pelaajia, Juhis Aaltoset, Jormakat sun muut, jotka niin kuin varmaan syttyisi tommosissa peleissä ja suoritus sen kuin paranisi siellä, niin vähän harmi, että jäi ulkopuolelle, mutta no sanotaan, että ihan ok kausi, mutta olisi ollut mahkut parempaankin. 12. HPK, no siellä on ollut vähän samaa kuin Jukurilla vuoristorataa siellä ja olihan tämä Joulin
käsissä oikeastaan koko joukkue, niin kuin varsinkin niin kuin maalinteko ja pisteet siellä, että en tiedä, miten olisi käynyt sitten, jos siinä ei olisi ollut Jolie mukana tuossa ryhmässä, että liian kapea materiaali tai liian vähän onnistujia, sanotaanko näin siinä, että se ei vaan niin kuin pitkälle pötki yleensä semmoinen. Mutta kaikki avaimet oli sääleihin loppuun asti, mutta ei tällä kertaa. Jyppi, mun mielestä alisuorittanut. Jypiltä odotin enemmän. Olisin odottanut, että olisi kympisakis vähintään. Väliin jopa mietin ennen kautta, että saattaisiko olla jopa top 6 tällä kaudella runkosarjassa. Että sielläkin oli hyvä ryhmä jalkeilla, mutta ei saanut Rautakorpi ja Nieminen sitten kuitenkaan tuota Jypiryhmää tonne sääleihinkään edes. Et mun mielestä alisuoritus siellä ja en olisi kovinkaan tyytyväinen jyväskyläläisenä, jos olisin niin tohon sijoitukseen. Alisuoritus. 14 Vaasan Sport, no kaikkihan tietää sen, että Sportillakin oli tähtäimessä sääliplayerit paikka vähintään, mutta aika hyvin se ajoi jo, tyhjennysmyynti alkoi ja siitä alkoi aikamoinen haloo. Ja loppukausi oli nyt sitten sen näköinen, että tulikohan sieltä yksi voitto sitten viimeisestä 10 pelistyyliin, että alisuoritus Sportiltakin, koska tavoitteet oli korkeammalla, mutta aika monethan sitä povasi niin kuin ennen kautta kuitenkin viimeisille sijoille, joten siinä mielessä ei nyt välttämättä, mutta katsotaan, miten ensi kaudella menee, että saadaanko se koottua vielä parempi ryhmä. Ruotsalaiset oli hyviä, mutta siihen se jääkin sitten. Tuttua vaasalaisille jäädä ulos playereista. Ja 15 Lappeenrannan Saipa, todellakin alisuoritus. Pekka Virralt odotin paljon, että se saisi ton Saipan pelaan tällä kaudella hyvin ja pääsisi sääleihin. Mutta ei tosiaankaan, todella heikko kausi. Ja niin kuin 8 varsinaisen peliajan voittoa 60 ottelusta, niin kyllähän se kertoo jo aika paljon, että siellä ei ole kyllä mennyt kaikki ihan nappiin. No, mitä? Tässä tossa nyt 48 pistettä 60 ottelusta, niin onhan se surkea saldo, mutta välillä tulee ja kun katseet ensi kautta kohti siellä sitten. Sitten siirrytään itse tähän sääliplayerivaiheeseen, eli ensimmäiseen kierrokseen playoffseissa. Otteluparithan on Kärpät KK, STPS, eli ottelusarjat lähtee liikkeelle Oulusta ja Porista. Paras kolmesta kahdella voitolla pääsee jatkoon. Mennään ensimmäisenä vaikka tuohon Kärpät KK-ottelusarjaan. Mun mielestä se nyt on vaan niin, että Kärpillä on laskusuuntainen touhu menossa ja KK:lla selvästi niin kuin nouseva trendi. Ja jos ne saa pidettyä nyt ylihuomiseen, eli nyt tänään on lauantai, niin maanantaihin asti kiinni siitä hommasta Kouvolas, niin mä luulen, että KK tulee menee jatkoon tosta otteluparista. En nyt tiedä, meneekö 2-1 vai 2-0, mutta kuitenkin KK:lla on varmaan parempi drive, parempi henki siellä päällä, ja mä uskon, että se pystyy sen avulla kampeen voittoon tuosta ottelusarjasta jatkaan sitten aina sinne puolivälieriin asti. Oulussa alkaa kesäloma aikaisin tällä kaudella. Se on suuri pettymys, mutta mä luulen, että näin tulee käymään. Sitten toinen ottelupari, STPS. Tosiaan Sillä mun mielestä on ollut ihan hyvä drive koko tämän loppukauden ajan, vaikka hävisivätkin esimerkiksi Vaasassa 3-0, mutta kuitenkin Porissa on hyvä pöhinä päällä tällä hetkellä, ja en tiedä, että Tepsillä mun mielestä on ollut aika ailahtelevaista peliä, ja mä luulen, että niin kuin porilainen yhteisö ja se katsomo ja katsojat ja fanit niin luo niin paljon niin kuin lisävirtaa tuohon porilaisryhmään, että musta tuntuu, että S tulee menee tästä ottelusarjasta jatkoon 2-1 voiton. Tepsi ottaa sieltä yhden voiton, mutta mä luulen, että Turussakin alkaa kevät ja kesälomat aika aikaisin tällä kaudella. No mutta mun veikkaus on se, että KK ja S tulee menee jatkoon sääleistä ja Kärpät ja TPS lähtee kesälomille. Katsotaan kuinka käy, voin olla väärässä, mutta mähän on aina väärässä, mutta ei se haittaa. Tää on mun veikkaus ja näillä mennään. Mutta hei, mitä mieltä sä oot? Ketkä menee sääleistä jatkoon? Mitä mieltä olet runkosarjan sijoituksista ja joukkueiden suorituksista? Kuka alisuoritti, kuka ylisuoritti, kuka suoritti omalla tasollaan? Kommentoi ehdottomasti tonne alas. Muista laittaa kanava ehdottomasti tilaukseen, jos tykkäsit tästä videosta, ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on morjes!